No niin, Joonas Korhonen, millä fiiliksillä SM-kisoihin? Ihan hyvillä fiiliksillä. Kiva päästä taas pelaa. Energia-areena muutenkin ihan hyvä halli ja silleen. Siellä on aina kiva pelaa. Okei, miltäs Arpa näyttää? No, ihan ok. Mulla on Ville Rasi ekana ja tokaksi varmaan Heksu vasta. Et tuttua kaveria. Okei, hienoa. Jäsenten välinen tulossa. Miltäs nelinpeli? Meillä on Oskar ja Eetu, ehkä ihan paras Arpa, mutta aina on mahikset. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä kisoihin. Kiitos.